On täällä hauskaa viettää ratsiaa, on ilo antaa sulle sakkoja. Tutka sut pysäyttää, meitä se virkistää, on tässä sun matkas pää. On kiva puhalluttaa juoppoja, me oomme teidän sinivuokkoja. Hilvet saan irroittaa, meitä se virvoittaa, jos kortin saan kuivattaa. Sakkoja, sakkoja, isoja sakkoja, emme me pihtaile, ilosta annamme. Sakkoja, sakkoja, kaikille sakkoja, omasi noutamaan. Kairautuihin sut saamme kahlita, tutkinta vankeus sua odottaa. Pääsikin ajellaan, suole sun putsataan ja selliin saat uinahtaa. On ollut aika hiljainen ratsia. No niin. Hei, nyt tulee yksi. Ja se on pakettiauto, ei se kuitenkaan kovaa kulje. Jaa, ei vai, katos tuki. Paljon oli? Sata 75 tai 75 tai sitten. Ei niin nopeasti saa ajo. Härski äijä, lähetään perään. Lähetään Pillit perään. päälle. Kyllä tääkin kulkee. Tikkarit esille. Sulla se tikka. Nyt se ajaa sivuun, hei. Joo. Mä eppään tohon noin sivuun kanssa. Mennään jututtaa äijä. Joo. Ja nimi oli... Mä olen Jussi Larvan. Ajoitte ylinopeutta. Enkä varmaan ajanut 75 oli taulu. Mikäs teidän kuukausipalkka on? No työttömyyskorvalla 1500 se oli. No se on linnareissu sitten. Tästä tulee linnaa. Ei kai nyt tämmösen pikkurikin mitä linnaa tulee. Katsotaan mitä tuomari sanoo, menen tuonne poliisiautoon. Jussi Larvanto, 20 vuotta, kuritushuonetta. Ja jälkeen linna vuosikymmenten, olet niin kuin uusi ihminen. Meitä tutkittamaan, neuvoja kysymään, vielä yhteyttä pidetään. On täällä hauskaa. On täällä hauskaa viettää.